Niin, aamun avaus. Tuommoista olisi juomaa ja tuommoista ja sitten tätä herkkua. No niin, maistas nyt sitten se sormen päällä vähän siitä. Ei tunnu missään. En ole huomannut vielä. Ota vähän lisää. Mä tiedän, että alkaa makunystyröitä vielä. Ota lisää. Se on tossa, niin kato, kun en ole liikuttanut mihinkään, niin se on hapettumis kielessä. Tämä on ihan hyvä. Otin mäkin vähän. Ota lisää. Ruokalusikalli on kova. Sellaan pikantti maku. Ei ihan on just jo. Nyt se on. Pääskö maistaa tostakin vähän?